ja Aada, oletko valmis syömishaasteeseen? Onko Anu valmis? En oo. Totta kai sitä pakko olla. Nyt tehdään jotain fiksua jälleen kerran. Aada on meidän villikortti, jos ei me jaksa syyä. Tehdään kalorihaaste. Mä laitoin kyselyn YouTubeen ja Instagramiin, niin yli 70% vastasi, että ei siistillä ruoalla, vaan kaikella ruoalla. Eli yhdistellään siihen sitä hyvääkin ruokaa, niin jostain syystä niitä on kivaa katsoa. En tiedä mikä syömishaasteessa on, niissä ei ole mitään järkeä, mutta jotenkin ne on hauskoja. Hauskoja tehdä tiettyyn pisteeseen saakka, mutta ne on ennen kaikkea hauskoja katsoa. Itse ainakin tullut paljon katsottua niitä, en ymmärrä. Miksi niitä edes katsoa, ei mulla mitään selitystä, mutta tehdään. Me koitettiin varmaan joku 3 vuotta sitten sitä 20 000 kilokalorihaastetta, niin pitäisikö se koittaa? Jos mä nyt jättäisin vaikka jätskit vähän vähemmällä. Anu veti viimeksi niitä kinderpuenoja. Niin kuin... oli hyviä. No kun tuntuu, että ei ole niin kuin maistunut kesällä oikein muu. Ei maistunut kuin kinderpueno. Kokeillaan silleen, että aloitetaan vähän siistimmällä ja sitten täydennetään herkuilla ja ehkä pikaruualla sit siinä vaiheessa, kun ei uppoa, mutta... Ei ole vielä edes päätetty, että mitä haetaan. Heti videon alkuun sanon, että näissä ei ole mitään järkeä, eikä tämä ole mikään terveelliseen elämäntapaan urheiluun liittyvä juttu. Mutta välillä ei pidä ollakaan. Ja... mutta tästä tämä lähtee. Toivottakaa meille onnea ja olkaa mukana kärsimyksessä. Mä lupaan kuvata kaikki välikuolemat sit, kun Anulla tulee hiilarikooma. Mulla tulee todennäköisesti aika nopeasti. Hiilarikooma iskee, niin ne kuvataan videolle. Ja juo aamukahvit ja lataudutaan. Kello on nyt vähän vaille 9 lauantaa aamuna. Tehdään tämä välille aamuilta. Valvotaan vähän pitempään ja aloitetaan kohta syömään. Mutta eikö 24 tuntia se menee vähän yli. Sitten huomenna olisi tarkoitus käydä reenaa. Tänään on vapaa-päivä töistä ja reenistä kummallakin. Nyt lähtee, bro! Meillä on täällä meidän syömishaasteen wildcard käytössä, joka syö 10 000 hetkenä minä hyvänsä paukulla. Tunnetaan myös pohjattomana vatsana. Taitaa luulla pärjätä tää kaveri tänään, koska muuten se pärisee yhtä paljon kuin Anu syömishaasteen jälkeen. Päivä alkaa kuitenkin tälleen vapaapäivänä aina jalkahoidolla. Aada hoitaa töppöset kuntoon. Otetaan tommonen vati siihen ja laitetaan 108 grammaa kaurahiutaleita. 108 grammaa puuroa siihen. 181, merkataan se. Pähkinävoita 50 grammaa, 108 kaurahiutaleita, se oli 181, korjataan se. Herää parikymmentä grammaa mustikoita, 50 ihan mauksi. Täysjyvää kauraa lasken 3 siivua siihen. Punnitsen vielä ne erikseen tossa. Pähkinävoita. Siinä on 64 grammaa pähkinävoita. Mustikoita ihan mauksi vaan. Supermas, nutritioni, suklaa tai iso veitä. YouTube-videoiden kuvauksessa on tuo naiskauneus.fi. Sieltä saa HENE10 koodilla 10% kaikista, myös aletuotteista lisäravinteissa. Siellä on Suomen halvimmat hinnat Supermas Nutritionin tuotteissa ja M-Nutritionin tuotteissa. Tsekatkaa, jos tarvitte. Sitten mä otin pakkasesta 4 tämmöstä koko jyvää kauraa. Merkataan sekin tänne. 116 grammaa, banaani oli 99. Mä ynnäilen sit, kun mä oon tehnyt tää ateria. Puro on tosiaan aika jämäkkä, mutta tän kokoisen mä oon itse asiassa niinku ilman banaania ja pienemmällä pähkinävoimäärällä syönyt tuossa 108 grammaa nyt niinku ihan normaalisti joka aamuna. Eli se on ihan normiannos tarkoituksella. Vähän otan leipää, pähkinävoita ekstra, niin saa energiaa. Nyt kun on ynnätty nää kaikki, mitä tässä on siinä, mä laitan suolaa vähän mauksi. Sit on pähkinävoita 64. No näette nuo määrät tosta, niin jos mä laitan 20 grammaa margariinia siihen leiville ja 40 grammaa 10% polaria maauksi, niin se olisi 1720 kaloria mulla. Vähän käytetään rasvojakin makuun, niin saadaan sitä energiaa sinne. Aada ilmestyy paikalle, kuuluu kynsien napsutus. Siinä on 20 grammaa, sitten polaria siihen. Tää varatoimitusjohtaja on haasteista mieltä. Vastataan teitä. Haluaisitko te syödä? Onko teillä nälkä? Miltä tuntuu syömishaastetta aloittaessa? Onko teillä ulkopuolelle jätetty olo? Mä heitin pari kalkkunasiivua tuohon mauksi, niin laitetaan ne siihen vielä yhtälöön lisäksi. Siitä nyt ei montaa kaloria tuu, mutta siinä on meikäläisen aamupala. Se olisi 1764 kaloria mulla, kun laskin ne kalkkunat siihen. Mä ajattelin tähän aamupuuron ja siihen leipää ja pähkinöitä.
No näette sitten, mutta mä nyt laskin, että tässä olisi 981. Siis ihan samaan tyylinen, mitä mä syön. Tässä samat ainekset kuin muutenkin, mutta tässä on isommat annosmäärät. No niin. Tonni. Tonni rikki. Tonni. Lisää jotain siihen. Tonni menee. No laitetaanko pähkinöitä vaikka vähän se. Vähän sillä vaikka. Mitäs se nyt näyttää? 1010. Hyväksytkö? No niin. Mennään sitten. Kuvausryhmään nyt paikalla koko päivä. Lähti tätä vaikeaa reseptiä nyt, miten tehdään. Tää on maagista. Keltä olet oppinut tämmösen riisijauhosyönnin? Ei kyllä yhtään. Tää on tarkka. Koko aika, koska tää menee muuten semmoseks paakka. Kohta nukutaan. Ehkä aamupalaa ja heti tirsat. Puolet mun lepopäivä. Kello on jo 10 vielä. Niin, puolet mun lepopäivä niin ruokamääräistä aamupalaa. Anu on vähän hullu, se tykkää tommoista appelsiinisuklaaproteiinista. Menee aika härskiksi tuo touhu. Mitä meinasit tehdä? Avaanto. Solmut on tehty avaattava. Henkinen solmu. Avaa sun solmut. Making of. Tuossa näkyy, mitä mulla on siinä. 1010 kaloria. Ja pakko se on tälleen tehdä. En mä ainakaan pysty silleen, että jos vetää jotain niin kuin mässyä. Jotkut on tekee sen kalorihaasteen, ne rupee syömään, että sä aamusta saakka tyyli ekaan ruoka johonkin mäkkiin. Niin kyllä sitä joutuu tänään syömään varmasti. Enkä aio tehdä todellakaan siistillä niin kuin viimeksi tein. No ei, mutta jos me aamusta asti jo syödään jotain tämmöstä niin mässyä, niin mä nukun kyllä. Niin paha olo. Ja karkkia en syö ollenkaan. Siitä tulee paha olo. Sokeri ei niin kuin sovi. Meille oikein kummallekaan sitä syö niin vähän, niin tulee... Se sopii. Niin, ei, mutta siis jotkuthan on semmosia, että pystyy syömään sitä, mutta henkilökohtaisesti voi sitä syö kyllä ja mässyäkin väliin, mutta rajallisesti. Tänään on kyllä varmaan tosi energinen olo. Otetaan vyötärä ympärys ennen jälkeen. Niin, painon muutos. Sitten tehdään semmoinen some mun ennen ja jälkeen. Se yhdistyy hyvin sosiaalisen median aitouteen. Mm. Tää on oikeesti hyvä, vaikka tää ei näytä. Syö erilaista. Mä otan syö enemmän vaan puuroa. Mitä mä syö tällä videolla? Todennäköisesti riisijauho. Anu syö riisijauho tommosen 3 kilon bussin vaan. 10 000 kaloria. Mennään syömään, kuvataan. Se on mielenkiintoista. Saatte katsoa, kun me syö. Laitetaan taustamusiikilla syömistä. Nyt seuraavaksi tulee. Letting you go, I was just letting you know. I know the weather is cold, but you on your own. Better this wrong, we have the Senate in Rome, and I'm on the throne. This ain't no regular pump. Puuro kulho tyhjä, annetaan Aadalle putsottavaksi. Aada. Siinä oli eka asetti aamupala. Mä laitan kalorit tonne ylös multa. Sulla on pienmuruinen leipää. Me motivoidaan itteitä Jaakko Parkkali jollain syömisvideolla. Haetaan motia. Ruoka syöty, lähdetään käyttää varatoimitusjohtaja aamukakaalle. Sitten lähdetään käymään kaupassa hakee uutta evästä ja käydään vähän asioilla välissä. Nyt lähdetään hakemaan ruokaa. Keksitään mitä syyään seuraavaksi. Meillä on tämmönen hauska juttu, että aina kun jätetään Aada tänne yksi, niin mä piirrotan sen hetkeksi vessaan ja mä piirrotan tänne pitkin kämppää vähän sille syötävää. Niin... Näytäpäs. Siellä se uutta. Odota. Anu piilottaa kinkun palasia tässä Aadalle tekemistä. Pitki huoneita levitellään, niin se saa etsiä. Mukava aktiviteetti, kun jää yksi. Katsokaa, miten nopeasti lähtee etsimään. Etsi! Hyö lähetään, jää sinä oottelee. Ootko päättänyt mitä otat? Haluaisin ottaa ainakin sitä marabua, semmoista kakkua. Se on ihan hyvä. Sillä överit ja se tirsat. On aika semmoista energiatiivistä tavaraa. Niin. Keitetään kahvit. Nää on vaikeita, kun ei oikeesti niinku tuu niin usein syötyä mitään tämmösiä herkkuja paljon. Niin ei mulla ees tee mitään mieli, mut koitetaan nyt jotain syö. Voisko ottaa tämmönen? Toi daimo, se on nyt, ainoastaan nyt pitää nimenomaan. Normaali niinku daimi. Nyt nimenomaan pitää ottaa tommonen. Olisiko ruuneperin torutus? Vuosien kokemuksella tää on paras. Onko se semmonen nopea kyyti päiväunille? Nopea 400 kaloria. Otetaan niitä. Otetaan juomista jotain. Ruuneperin torppia ja kiflareita. Anulla on ristoranttepizza ja ruuneperin torppia, joku almondi, karamelli, kakku. Näin.
Näillä mennään. Etitään lisää. Tehdään silleen, että syödään kaupan antimia nyt, jos seuraava, kun on syöty nää, niin lähdetään sitten oikein ravintelista. Keksit on tehokkaita, otetaan. 30 on pehmeä kuitenkin. Noita voisi ottaa keksejä, jota... Daimikeksit on ainakin hyviä, niitä on syönyt joskus. Mä otan ottaa semmosia. Tulee tuo överi niin äkkiä niin kuin makeen suhteen, niin täytyy olla tarkkana. Siellä on edellisen syömishaasteen tekijällä jäänyt mäkiin joku sumppi tohon. Se on tullut syömään keksiä suoraan hyllystä, niin on saanut paremmin energiaa. Sipsiä. 153 kaloria olisi 30 grammassa. Juustonaksuja mä en syönyt, on kyllä ihan kuraa. No, mutta jos sä syöt. Mutta jos sä? Mä syöt tänne pallo. Mä aion olla itse pallo. Joo, mä luulen, että me ollaan yhdessä palloja. Nyt on haettu vähän välimässyä. Mä otin pari pillyspizzaa vielä siihen ja Anu otti keksipaketin, ruuniverintorttuja, pizzan, sipsipussin dipin, dippijauheen, tai sisällä kermaviiteen dippijauheen. Ja otinko mä muuten? En mä tiedä. Tulppaaneja, mutta niitä mä en taisi syy. En tee varmaan tänään. Varatoimitusjohtaja valmiina. Mä silleen, mitäs mä saan? Se ei tuu ulos, ellei tuu lupaa. Saa tulla. Vähän varovasti. Siellä on pullokas. Katsopas, me haettiin vähän herkkuja täällä. Haluatko maistaa ruunaperiton? Pistetäänkö päiväkahvit? Mä aina tulla kotiin ennen kuin sä oot ihan innoissa vastasi. Nyt. Kuulostat vähän porsalta. Te sanoit, että voisi syödä yhden luun tänne. Haluaisitko sä luu, jos annetaan? Antaisiko hänen sulle? Missä luu? Näytäpäs missä luu. Etsi luu. Sieltäkö löytyy? Olisitteko valmis syömään tämän luun tästä? Pois! Mene pois! Mene pois! Mene pois! Pois! Saat. Laitetaan päiväkaffet tulille tuohon, mä täräytän. Otan noita softbakes-keksejä, tämmösiä marapoltoista. 2 ruuneperin torttua, 3 kiflaria söin tuossa jo kahvinkeittoon ootellessa, mutta tuossa on 4 lisää. Siinä olisi 1539 kaloria, mä voisin syödä semmosen pillyspizzan tai 2 siihen. Saatais semmonen reilu pari tonnia varmaan. Mitäs Anu? No 2 näitä ruunaperin torttuja, sitten Hene tökkäs mulle 3 tällaista keksiä. Ja. Sitten mä söin yhden tommosen vaniljakiflari. Mä en vasta lasken niitä kyllä tähän, mutta... Mitenkäs te söitte niin nopeita sen? No jos mä söin... Oliko se liian pieni? 2 näitä torttuja, sitten söin yhden tommosen kiflari ja sitten 3 näitä. Ja sitten tulee 1291 kaloria. Joo. Protsku on 16 hiilaria, 173 rasvaa, 59. Mä ostan pizza laittaa aika kohta. Laita semmonen, mä voin tehdä pari pillyyttiä. Tämmösen. Ristorantteen. Onks noin hyviä? No, sä oot syönyt ennen. Tää lähtisi siltä ajolta, kun asuin Kangaslammella ensimmäisessä koasiasunnossa Ellun kanssa. Niin me käytiin ostaa näitä aina välillä Ellun kanssa. Aina välillä. Lähettiin lenkille. Oliko teidän semmoinen opiskelija-ajaa ravintopäivässä? Joo, me mentiin käymään sittarilla lenkillä. Käveltiin siitä, kun 2-3 kilsaa sittariin ja sitten me ansaittiin tää. Ja nimenomaan ruokahan pitää aina ansaita nykytrendin mukaan. Joo. Muuten ei saa syödä, ellei ole ansainnut. Joo, se oli silloin 16-vuotiaan. Ansaitsit sä nyt sen taas? Ei, heti perään. Nyt mä ihan syö. Nyt on tuplat ikää, niin sä oot ansainnut toisen. Ne. Paljon siinä on kiukkua? Tästä saa kuule yhdestä pizzasta 733. Eli jos mä tän nyt vaikka vetää sisin tässä sitten myös. No ynnäillään se siihen kanssa. Katsotaan se yhteen sitten, kun on syöty valmiiksi. Joo. Mä piti vielä tehdä noita pillyspizzoja tuossa mikrossa, kun ne tulee parissa minuutissa. Niin... Se tekee tuon uunissa, niin mä syön nämä kaikki muut paitsi ruuneperin tortut ja teetään ne selkkärit vaikka ne. Nyt kun syö niin kuin kaikesta energiaa, niin lasketaan juomatkin. Mä ostin tämmöstä 3 hedelmä nektarimehua. Se on 44 kaloria desissä. Niin juo sitä pikkusen tässä vähän tosiaan nuo keksit tosta vaan 2,5 desiä vaikka. Ynnäillään nekin kaloreihin. Siinä on 254.
Eli 2,5 sijoitusta. Päivän aikana jos hörppäsen tämän litran tohon ja kattokaa Aadan ilmettä, kun mä nostan pullaa. Tolleen se kattoo taustalla koko ajan. Tavallaanhan nämä on ihan kivoja tämmöiset haasteet. Ainakin tässä vaiheessa. Sen mä tiedän, että jos mä irtokarkkia söisin, niin mulla tulisi äkkiä huono olo. Sen takia en ottanut estää. Ehkä vähemmän makeita. Yksi keksi vielä sitten tuo mehujämä. Nuo syö sitten, kun on syönyt ne pillispitsat. Anulla lähtee tuo uuniin seuraavaksi. Sitten sillä on nuo omat mässyt tuolla vielä. Osaatteko sanoa, minkä takia syömishaasteita on kivaa katsoa? Henkilökohtaisesti ainakin voi sanoa, että mä katson niitä välillä. Mä syön ja mä katson syömisvideoita, full day of eating videoita. Varsinkin syömishaasteet on mielenkiintoisia. Varsinkin kun semmonen tekee, kukaan sitä ei niinku oo kilpasyöjä tai syö paljon yleisesti, vaikka niinku urheilijat tai silleen, niin mun mielestä se on hauska katsoa, kun ihmiset syö ja testaa. Eihän siinä ole mitään järkeä, mutta niin edelleen toistan, että eihän näissä kuulukaan olla kaikessa järkeä. Nämä tehdään vähän niin kuin viihearvoja ihan kivaan takia. Tämä sopii aika hyvin nyt. Meillä on kummallakin vapaa päivä, ei töitä, ei käydä reenaa. Ei ole mitään ohjelmaa, mikä on meillä erittäin harvinaista. Varmaan kuukausi sitten viimeksi ollut semmoinen päivä, että kumpikaan ei tee töitä. Ja ei ole ohjelmaa viikonlopulle. Mutta nyt on järjestetty ja syvää itsemme turvoksiin. Aada, sä näytät tyhmältä, kun sä irvistelet siellä. Tommonen muru annetaan Aadalle. Se pukkas sen takas pöydälle. Vielä tyttö. Se on tyhjä. Pizzat vielä ja runeberit. Merkataan taas pillyspizzat tonne, paljon se näyttää. Sitten on siinä 2389 kaloria. Sitten on 4100 syöty. No aika tiukkoja nää runeberin tortut. Näissä oli joku 400 kaloria yli yhdessä. Joo. Mieti tämmönen niinku... 3,77. 5 sentin korkunen tämmönen tyyli. Pikkunen. Tämä vetää paukulla näitä heti monta. Eikö helmikuussa pitäisi? Joo, sillähän tää nyt tehdään oikeastaan. Tähän tälleen tammikuun lopussa. Ruokalatiinkin valmiina, mennään meidän TV-huoneeseen. TV-huone ei ole iskussa, tuolla on tippunut tuo seinälista irti, ei jaksanut teipata vielä. Tämä on ollut hyvä sarja, Sinner. Me aloitettiin katsoa tämmöistä. Mä syön nuo 2 pillyspizzaa, pari torttua. Anulla on tommonen pizza ja sillä on ne tortut ja kahvia. Laitettiin kysely boksit, että veikatkaa paljon syöä, niin Anulla oli joku veikko noin 14,500 kaloria. Mulle laittoi joku, että koitus syö 20,000 kaloria. Kyllä, 20 tonnia syö, niin se voi melkein CBC laittaa. Erikoisosaaminen. 20 tonnia se. Annetaan Aadan putseta, tässä on ihan pari tämmöstä kinkkupalaa. Odota. Aada, istuu. Saat. Tämmöstä äineskinkkoa juusto, mutta jostain syystä noista tykkäs nuorempana. Sillä mä ajattelin, että mä otan pari. En muista milloin on viimeksi syönyt. Meillä on tämmönen nuoruusajan, tämmönen lemppari. Muistellaan nuoruutta vanhana. Mäkin muistelen niin mun 16-vuotisikä. Tuleeko flashbackkejä? Joo. Tää oli oikeesti tosi hyvä aina silloin, kun sai syöty. Tuo näyttää kyllä vieläkin ihan hyvältä. Niin, nyt kuvataan ihan vielä sitä. Et jos joku kysyy, että osaanko tehdä ruokaa. Hetki koivalle käy. Onko? Siinä meni mun eväs nyt. Mä laskin ton mehun lisäksi, niin 4266 kaloria nyt mulla. Anulla on vielä jäljellä tossa. Mielisellä tuli tosiaan 1010 kaloria ja sitten äsken noi tortut, yhden kiflarin, tommosen pullan, sitten 3 noita marabuun keksejä, ristorante pizza, niin sit tuli 2057, eli yhteensä 3067 kaloria tähän mennessä. Seuraavaksi vois varmaan hakea jonkun mässy. Mitä on Anu mieltä? Haetaanko mässy seuraavaksi? Katsotaan, onko se sitten kuheeseen tai niin. Ehkä joku semmonen kivaa päivä, ei tarvitse tehdä mitään. Paitsi Aadalla on tarve etsiä. Hyppä sohvalle. Aada tulee kamuuksi. Käy siihen pötkyttämään. Pääskö yhtään lähemmin? Ei pääse. Me huilaillaan vähän aikaa, niin jatketaan harjoituksia ja kuvaamisia kohta. Kello on 15.11. Silloin kun aloitettiin, se taisi olla 10:50 ehkä, kun alettiin syömään. Me päästään tätä Anu ostamaan manteli, almondi, jotain kakkua, pari siivua. Tai siivut kumpikin ainakin. Saadaan vähän energiaa, eikö se vielä lähtee hakemaan ruokaa. Puolikas otettais puokkiin, niin siitä tulisi semmonen 480 kaloria suunnilleen. Sliceit kummallekin.
Aina seuraa. Täältä tulee tarjoilu. Paljon se pienessä palassa. Yli 400 kaloria. Vähän tässä on valmiina just jakso. Äitten jälkeen niin 3553. 4751 kaloria. Mitä mennään, kun 8 tonnia on tyhjä? Ja sitten tyyny kainolla ja mukava asento. Anu lukat. Mitäs täällä menee? Kuka se äsken kehuskeli, että ei mua väsytä? Äsken vielä sanoi, että meillä on jo 8 tonnia. Miten ei viimeksi jaksettu, kun se 16 tonnia syö? Mä sanoin, että meillä on puolet kasassa, niin sit se nukahti. Meillä on hyvässä vauhissa. Lähdetään vähän jalottelemaan, käytetään Aada tarpeella. Niin tuolta lattian tasosta tulee semmonen epämiellyttävä haju. Miltä tuntuu? Oletko valmis? Kohta. Mitä näitä maaliin? Kohta. Sä nukut jo. Mä annan nukkua. Annan nukkua aikaa. Oho. Sä nukut iltaa saakka. Vaikka. Tää on hyvä kuvakulma oikein. Monta leukaa saat tässä vaiheessa? Huomenna varmaan 10. Eipä. Me lähdettiin väliaikakävelylle vähän sulattelemaan ruokaa ja pitää tuota Aadaakin käyttää vähän lenkillä. Niin. Meillä on muutama 1000 askelta ja lähdetään hakemaan sitten. Tehdään tilaa vähän jollekin massulle. Olisiko Hesse tai joku sitten? Se voisi olla. Käy vähän Hesburgerista hakemaan pihviravintolasta ateriat. Kävellään vielä. Hetken aikaa, niin saadaan sulaa eväästä. Ain't no shame in my game, I wear my heart on my sleeve. Got the heart of a lion. Mennään pihviravintola Hesburgeria kemässään, että katsotaan joku mahdollisimman jytky. Mä kuulit, sä syöt näitä soijatikkuja lipille. Sä oot sä, vähän... Sä haiset soijalle. No, sulta pukkaa soijaa. Pukkaa soijaa. Täältä saa kurkkutikkujakin, no mutta varmaan kalliita. Aadalle. Mutta kurkkuhinta niin paljon. Se on tohon ei kyllä riitä pinkka tilille. Ei tällä sulla hinta on 46 kaloria, ei mitään. 11 kaloria. Jumalista, siellä on, se on rahamiesten ruokaa, kurkku, vihreitä kultaa. Se on muuten varmaan 5-50 kiloa perustossakin. No mutta Heseestä on vielä kalliimpaa, jos haluaa niinku oikein semmonen ateellinen olla, niin tulkaa oikein kurkutikkuja täältä. Vähän hyvää, Heseen verkkosivulla on tämmönen ravintoarvolaskuri, voi tehdä tämmösiä syömishaasteita varten justiin varmaan teitä. Voi ynnäillä täältä, että paljon tulee kaloreitakin sieltä. Mati. 6 nukettia, 2 minikanahampparia ja 1 megahamppari. Niin 3 minikanaa ja 6 nukettia ja valkosipulimajoneesi. Niin mulla on kanssa se majoneesi. Mä laskin, että 2500 kaloria reilu tulee noista. Anulla tuli vähän vähemmän. Ynnäillään tuossa kotona taas mennään kotiin ja Aada ihan hiilenä siellä ottaa, kun ei tuo mitään. Näin. Hei taas. Nyt onkin Aada. Katoppa Aada, täällä on sellainen mässy. Aadalle 1 minikana. 2 minikanaa, 1 megahamppari, 6 nukettia, sit valkosipuli majoneesi Heseestä, sit ottaa 3 hedelmän sekamehua. Ne olisi yhteensä 2677 kaloria. Siis tämmöisessä on joku 2500 kaloria tyyliin tämmöisessä pussillisessa. Mulla oli 3 minikanaa, 6 kappaletta nukettia, valkosipuli majoneesi, 1 tämmönen pussi, sitten 2 desiä tämmöstä niinku tuore puristettua mehua, niin noista tulee 1885 kaloria. Sitten kun mä oon nää kaikki syönyt, niin on yhteensä 5438 kaloria. Ja sit meillä on yhteensä laskettuna sen jälkeen 12866 kaloria. Tää näyttää tää pihvi tämmöseltä, että ois niinku uudestaan paistettu jo kerran paistettu. Ei täällä mitään majoneesia edes. Hesburger. Mitä on raatimieltä? Annetaanko... Meppä pois. Salaatti Aadalle. Tuolla on salaattia pohjalla. Been around here before, I've been on this block. 25 to life, bit, I live on this rock. Planet Mars, dog, my planet raw. Se on ripaska hommia kohta. Niin miettii että on vaan makuusta ja syö tällaisen annoksen ja 3 minikanaa ja sitten illalla, yöllä alkaa kulumaan. Mutta aina jos tuntuu, että ei maistu, niin löytyy semmonen, kelle maistuu.
Rupaa joku kilisee. Se on hyvä, kun katsoo näitä syömisvideoita. Ihmiset on ihan kuin ne olis päissään, kun ne syö. Sulta vähennettiin siitä hampparista se neljäsosa sanoa, että Aadalle. Minikanojen pihvit oli ihan semmosia keksejä. Keksimäinen koostumus ja sitten nuketit oli kans semmosia aika sitkeähköjä. En tiedä, saako noista nyt hyviä. Onko niissä nykypäivänä edes kanaa enää, mutta kanaa nuketti siinä luki. Siinä olettamuksessa elettiin. Kaveri kaivaa jälleen tyynyjä kainaloon. Mitä mennä vähäksikään vaaka-asentoon? Sä et ole vielä tosissaan syönyt, kun sulla on noin siistit vaatteet päällä. Mä kävin jo vaihtaa niinku ihan kuin tosi kyseessä, niin väljemmä hihaattoman päälle, kun rupeaa rumputurpoon ja jossain vaiheessa heitä vielä sortsit jalkaa. Siinä on 12 860 jotain oli ja siitä se satku pois. 12 760. Tuliko nukkumatti? Massaa tuli jäämään. Autoarvosteluvideoita YouTubesta ja... Laitettiin pyöriin joku, että katsotaan sitä, niin kumpikin nukahti. Mä nukahin tuohon sohvalle tuohon seuraan jälkeen. Mä mietin silleen, kun käännyin tuossa, kun oli herännyt, siis varmaan puoli tuntia oli. Mä mietin, että vittu, kun on selkäkin peetä. Niin mä olin nukkunut silleen, että pullonkorkki on tässä mun selän alla. Mä en edes tuntenut sitä, kun mä nukahin, niin se oli uppoutunut tuohon mun selkään kiinni. Katsotaan näkyykö se, jos se on, niin laitetaan kuvaa. Hyvä ennenkönä. Se oli uponnut, se oli kiinni mun selässä. Mä olin maannut sen päällä silleen. Mä mietin silleen käännyt, että perkele, tuntui ihan kuin revennyt joku. Se oli uponnut. Siinä on ne piikit vielä sinne. Integroitu pullonkorkki selässä. Pikku koomat päälle. Käyvä ottaa jalottelut. Alkaa jutut olemaan niin hyviä kuin on semmoisessa hönöissä, että... Käykö hakee vielä joku jäykkä pullo, niin tulee uni hyvin. Eikä tässä ole ihan jäykkää. Tulee uni just herään. Nesteytetään vähän aikaa. Piti vaihtaa vaatetta silleen, että mä otin hänetä teepaan. Mahtuu napaa paitaa. Hän niin tukalaa aloin, että mä en saa missä hienoissa vaatteissa. Mä sanoin, että sit vasta menee totiseksi, kun joutuu vaihtamaan tiukat vaatteet pois. Nyt on totista. Mutta oikeasti totuushan on se, että parasta on pukeutua puolisonsa teepaitaan. Täytyy hoittaa kohta. Sä voit ottaa muuta tuolta. Jonkun topin päälle semmonen napaa toppi. Kokeillaan tää video. Täytyy koittaa. Jos se on parasta, niin sitten kyllähän mä en tee, mikä on parasta avioliitolle. Totta kai. Mitä vaan sen eteen. Mitä syö vielä? Tossa on sipsipussi. Tossa on noita kiflareita ja sipsipussia, keksejä ja... Sit siellä taitaa olla vähän sitä kakkuhommaa. Niin sitä almond kakkua. Siis jotenkin, mulla on niinku täynnä, mutta tuli lähinnä semmonen, niinku aina tulee mahaa semmonen tönkköolo noista niinku pikaruoista. Tuo ei niinku ihmiselle tehtyä. Ei, se on semmonen niinku, tuntuu, että sitä ei olisi kuulunut syödä. Ja vähän tuntuu heti, että niinku Aadan pierutkin haisi siltä, että ei kuulu syödä tuommoista. Niin, Aadan. Niin. Se on Aadan nukkuu tässä olohuoneessa ensin. Täällä rupeaa vähän haisee ruokahaaste täällä kotonakin. Täytyy laittaa ilmanvaihto. Selviytymishaaste yö. Aamulla hirveä hedari. Haistellut täällä jotain rikkikaasuja. Tuuletetaan vähän aikaa, niin lähtee täällä haisee liikaa. Nyt Anu tekemään ruokahaastet. Aadakin haisto. Aadakin haisto. Se haisee noin pahaa. Haistoit sä meidän ruokahaasteen. Se saattaa olla, että Anu päästi joku... Aadan mielipide heneen paukusta. Siitä on tuotaan vettä, niin pahalle. Anu haisee. Niin kyllä haisee Anu pahalle. Ne haisee pahalle. Meepä sen luo, kukaan haisee pahalle. Etsi Anu. Etsi Anu. Missä Anu? Nyt se haistee. Olisi kyllä varmaan miellyttävää seuraa, kun söisi tämmöstä Hesburgerin ruokaa koko ajan. Vähän pärisee. Oho. Kaveri rupeaa nesteyttää tässä vaiheessa päivää. Just puhutte, että tulee vettä juotua ollenkaan. Ei uskalla juo. Jos juoni, sitten tulee tosi täysolo. Anu koko tätä ruokavalioa itselle. Mä ajattelin, että tähän tavallaan niinku muutamalla pallolla tulee mitään. Paljon se.
sitä? 40 grammaa, sä oot laittanut yhtä kolonneita. Ei se paina kuin 200 grammaa se pussi. Mä ajattelin, että se paljon niin kuin enemmän. Joo, vähän saa mussuttaa. Lyö vettä se kai mössäänä semmoiseksi kiinteeksi. Siis tuo varmaan tuommoinen litran lautanen, niin siellä on 84 grammaa. Mä oon 30 grammaa annoksia. Jolle kappaletta. Mitä ne annoksia? Ai sipsiä, että paljon pitää syö aina annos? No, täällä lukee. Annos, yksi annos. 162 kaloria. No lasket sillä 100 gramman arvolla tuonne 89 grammaa cheeseballsseja. Syön tommoset almond-karkkupalat, kippiä. Jos tätäkin syöty, tää koko purkin, tää on pelkästään 240 kaloria. Kyllähän tässä on, täällä on kuitenkin sokeria ja kaikkee. Ei oo mitään merkattu. 90 grammaa näitä. Niin on 485 kaloria ja tuo yksinään on 485 kaloria. Kyllä se sitä paketista näki, se oli 105 grammaa. Okei, no siinä tulee aika paljon jo. No mä laitan tää. Me taas nuo. Niin. Joo. Mä teen pari tommoista paahtoleipää, niinku toastia ja mä paistan 4 kananmunaa sinne väliin. Juustoa maukselle, lähinnä niinku ihan joku siisti ruoka. Tämmösen mä syön yleensä illallakin. Mä koitan syödä niinku normi eväin joku tänne väliin. Mä niinku, mulla ei henkilökohtaisesti nuo herkut maistu niin, mutta paistetaan tuosta 4 kananmunaa ja syödään tota kakkua tuo palaa ja siitä saadaan semmonen toista 1000 kaloria, jos ollaan lähellä 9000, niin ne raavastaa. Mulla on tästä mehuusta jäljellä, tää on tää litran purkin loppu, niin tässä on, siinä on 381, eli 3,8 desiä jäljellä, niin laitetaan se tuohon sitten. Lisäksi 3 hedelmää. Oot 352 kaloria, eli kun mä syön tuon kananmunat ja 2 tuommoista toastia tuon almondikakkuun, niin mulla on 8780 kaloria. Nyt voi olla, että en laita kyllä suolaa munasta, koska se on parikin grammaa päivässä, kun veitti, että alkaa olla semmoista, että aamulla tuntee. Sitten kun Anu, jos se syö nuo ja tuon kakkupalaa, ja mä syön kakkupalaa ja nuo, ja sitten 2 tuommoista paahtoleipää ja juon tuon mehun loppuun, niin sitten on 15586 yhteensä. Eli Anulla on 6648 ja mulla on 8938. Mun mielestä viimeksi syötiin joku 16, olisiko ollut just tyyli. Tuo juustopallo kyllä näyttää siltä, että pahaa on pystyä. Hyvä laittaa kun vittu leffa, missä on pimeätä, kun kuvaa kameralla. Always knew that I was made for this. My path, I paved the shit. My path, my brain. Sä olet syömässä, ei se tulee oo mitään suussa. They hover over like crows. Anu, kun on nuo syönyt, niin sit meillä on se vajaa 16 tonnia yhdessä. No, 3 vuotta sitten on koitettu tehdä tämmönen. Heti 3 vuoden päästä uudestaan. All hell, almighty freedom I chose. Tall tales my... Mikä olo? On tää kyllä järkevää. Taas tulee semmonen olo, että kyllä tää lyhyt tauko oli 3 vuotta. Tai itse asiassa silloin olisiko kesäkuussa mä koitin, vai heinäkuussa, tän niinku viime vuonna sen siistillä ruoalla, mutta syömishaasteet on muuten ollut vähissä. Joku leffa pyörii uusi täällä tämmönen komedia, niin katsotaan sitä jonkun aikaa. Katsoo sitten syö vielä kohta jotain lisää. Saapui siihen nukkuu Matti, silmät pienet sulki. Ihan uskonut. Mikä? Tää, että katsotaan aika jotain ja sitten niinku asia. Eikö ollut syömisillä nyt mitään osaa eikä arpaa? Ei taas ollut. Oliko tylsä leffa? Olikohan 4. päivä olettanut. Vielä viimeinen loppupuristus ja sit painellaan unille. Sitten voi nukkua. Seuraavan kerran kun syö ja nukahetaan, niin sit nukutaan aamuun saakka. Sitä. Jos sä otat piekku. En tiedä. Taidan kyllä laittaa terassille, haisee sen verran nyt. Nyt menee jo tarkoille. Mä oon viimeksi syöty 1000 kaloria enemmän kuin nyt on kasassa. Meillä on mikä se oli? 15 486 on nyt yhteensä. Viimeksi syöty 16 400. 900 kaloria. Paljon näistä kysyis näitä aina. Näissä on 916 kaloria. Tässä on 8 näitä. Jos me syödään tää paketti, niin me ollaan syöty 2 kaloria enemmän kuin viimeksi. Mä katsoin, että se on 16 412. Tässä on ollut vanha video, kun mä 3 vuotta sitten. Nyt koitettiin tällä ei ole mitään, niin 16 412 on meidän. Joo, 16 412 on ollut
3 vuotta sitten. Jos mä syön tuo, niin meillä on 16 414. Mut sit, jos tossa nyt viimeksi laskettiin juomat, niin jos me nyt lasketaan kaurajuomat siihen tavallaan. Jos nyt kaikki lasketaan, sit kun me on 2 kuppia joutu kahvia kumpikin ja sitä oat lyö, niin sit siellä olisi ekstraa vielä 21 kaloria. 16 535. Kaikki laskettuna. Tuo pitää syö. Syy on se, niin sit ollaan tämmönen persoonallinen kalli. 20 tonnia ei kyllä. Se varmaan uppoo semmoisella, ketkä on. Jos mä söisin niinku toisen miehen kanssa, niin mä pystyisin syömään. Mutta toi on tosi hyvä, että Anu on syönyt 6400 nyt. Jos se tästä syö vaikka niinku yhden kolmasosan, niin se melkein 7000 kaloria. Niinku. Paljon oli aina yksi. 6548 plus. Paljon se nyt tuli sitten? 116 kaloria. Hyvin vitsi, kunhan se ei meilelle tässä vaiheessa. Ei muuta kuin ruvetaan vetelle. Nyt viimeinen puristus vaimoseni. Lisää vielä nuo kiflarit vielä, sä tulee ekstra. Joku sanoo, että pitääkään oliiviöljyllä kalori. Täytyy täydentää, mä otan semmosen desiin paukun, niin se lohtaa läpi. Yöllä pärähtää siellä vakaamme, ei tunne mitään. 16 656, kun mä syön tää. Yhden jätin syömättä, tulee niin ällöttävä olo, että mä en pysty tommoista makeita syömään. Niin kuin... Mä en tiedä, kelle nuo on tehty. Mun lopputulos oli 15 tunnin aikana 7017 kaloa. Jee! Yeah. Mulla on 9639. Siinä on meidän loppu yhteen. Parannettiin 240 kaloria viime kerrasta. En pysty syömään tällä, niin kuin on tämmönen yksi murusina, mutta on niin oksettava imelä, että en syö. Loppukoontina. Tyhmä idea. Paha olo. 3 vuotta sitten tehty viimeksi tämmönen kalorihaaste. Anu oli silloin kaverina. Mä siistillä ruoalla tein silloin viime vuoden heinäkuussa sen. Se oli kyllä niinku kovempi, meni todella täyteen siitä, mutta mulla tulee paha olo herkkuista. Mä en jotenkin pysty ehkä edes niin paljon niistä syömään. Jotkut on kovia syömään herkkuja, mutta niin paljon tulee siistiä ruokaa syötyä, että ei vaan niinku uppoa. Mulla tulee heti se seinä vastaan, kun mä syön tommoista niinku makeeta ja ei vaan niinku pysty enempää. Mutta 200 kaloria parannettiin. Maagista 20 tonnia ei saa täyteen. Käytännössä se tarkoittaa, että Anu söi 7 tonnia, niin mun olisi pitänyt syödä 13 000, mitä mä en pysty syömään kyllä niin kuin aamu-ilta välillä. Nyt meni 15 tuntia tasaa, suunnilleen 10 aamulla syötiin, kello on nyt 05.8. 24 tuntia sen saisi kyllä. Eli käytännössä, jos myön nyt, mullakin on toista 1000 kaloria aamu. Jos mä söisin niin kuin samaa, minkä mä söin aamulla, mikä meni syvin alas, ja sä söis normi aamupalaa melkein, niin meillä olisi se täynnä. Toivottavasti tykkäsit syömishaasteesta. Näitä on mun mielestä jostain syystä hauska katsoa. Ja Anulle kiitos, kun tuli mukaan tähän. Jee, mä tein mun omaa ennätyksen. Personal record. Tuli pahan tehtyä ja toivottavasti te tykkäsitte ja välitty ähkytuska teille ja meidän ruokakoomat. Mä saan Anulta pari videolle ja mulla tuli kerran ja korkki upposi selkään. Ja... Aika monesti tuli mukaan. Tilatkaa kanava. Kohta on muuten 5000 tilaajaa täynnä. Sitten kun se tulee, niin keksitään joku spesiaali, mutta ei syömishaastetta. Meille voi haasteita ehdottaa, mitä voitais kahdestaan tehdä, mutta vähän aikaa. 3 vuoteen ei tehdä syömishaasteita, ainakaan tämmöisiä kalorihaasteita. Nuo tulisuushaasteet ja nuo on semmoisia lyhkäisempiä joskus tehdä, mutta ei tästä tulee niin karsee olo. Että seuraavasta 3 vuoden päästä ehkä. Kiitoksia, kun katsoit videon ja kommentoikaa alle paljon, että itse jaksanut. Moi moi. Hyvää yötä. Hyvä. Kello. Ei ne mene nukkumaan, jos mä ne kattoo tää. Ei saa tiiä. Hyvää yötä. Moikka.